Sähköauto-uutisista terve. Tämän päivän uutisaiheena on Volvo EX90, jonka sanotaan saapuvan hivenen keskeneräisenä. Volvon ennusteet tämän vuoden automyynnille. Sitten juttua vähän noista EREV-sähköautoista ja sitten vielä vähän juttua noista EU-tariffeista kiinalaisille autoille. Kiva, kun olet katsomassa videota. Muista tilata kanava, jos et ole vielä tilaa ja siirrytään itse asiaan. Eli Volvo EX90 on melkein 2 vuotta myöhässä. Sitä valmistetaan tuolla Volvon Etelä-Karoliinan tehtaalla Jenkeissä. Ja syynä on softaongelmat. Ja nyt Volvo onkin varoittanut sitten, että EX90 tulee saapumaan, no ei heidän mukaan keskeneräisenä, mutta siitä puuttuu ominaisuuksia, joita on mainostettu siinä olevan. Ja että nämä tulee myöhemmin sitten softapäivityksellä, OTA-päivityksenä. Tässä on lista näistä ominaisuuksista, mitkä saapuu tai jotka puuttuu siitä, mutta joita on asiakkaille mainostettu. Eli tässä on nyt tämmöinen LiDAR-skannerilla tehtävä turvallisuusominaisuus, ja jossa se auto siis tarkkailee LiDAR-sensorilla ja kameroilla, mitä auton ympärillä on. Risteävän liikenteen varoitukset ja automaattinen jarrutus puuttuu. Sitten on risteävän liikenteen varoitus, mutkanopeusavustin, Apple CarPlay puuttuu. Sitten on joku teemavalaistus, akun tyhjenemisen estämisominaisuus, eli se auto menee, kun se on seissyt tietyn aikaa, niin se menisi sitten niin kuin syvempään uneen, jotta se niin kuin, laitteiden ylläpito, sähkö tai virrankulutus pienenisi. Sitten on älykäs lataus, jossa on ilmeisesti jotain tämän tyyppisiä ominaisuuksia, että se pystyy ajastamaan latausta älykkäästi esimerkiksi silloin, kun sähkö on halpaa ja näin poispäin. Plug and charge, se on siis semmoinen ominaisuus, että kuten Teslalla on, että auto tai laturi ja auto tunnistavat automaattisesti toisensa, ei tarvitse mitään sovelluksia tai tägejä, tukevaa plug and chargea tukevaa laturia, vaan auto kiinni ja auto latautuu ja rahat lähtee kortilta tai tililtä automaattisesti ilman sen kummempia kommervenkkejä. Ja sitten 2-suuntainen lataus, eli V2L ja V2G, eli sitten voisi niin kuin ottaa sieltä virtaa ulos ja jopa myydä sitä vaikka verkkoon. Nämä ominaisuudet tulevat nyt sitten puuttumaan ensimmäisistä EX90, mutta ne tulee softapäivityksenä myöhemmin. Volvon toimitusjohtaja nyt on sitten vähätellyt näitä ongelmia ja sanoi, että koko softamääritellyn auton pointti on se, että tulee näitä OTA-päivityksiä ja että auto paranee hiljalleen koko ajan. Eli tässä nyt ollaan menossa samaan suuntaan kuin monissa muissakin softa-asioissa, eli monesti tuotteet saattaa esimerkiksi ohjelmistot, pelit, laitteet olla hivenen keskeneräisiä siinä vaiheessa, kun ne tulee kuluttajille ja sitten niitä vikoja tai puutteita korjataan vuosien saatossa. Ja Volvon toimari on sitä mieltä, että EX90 asiakkaat ymmärtävät tämän täysin ja he saavat nämä edut myöhemmin. Sitten Euroopan automyynnistä kesäkuussa Euroopassa automyynti nousi kesäkuussa 3,6%, uusien autojen rekisteröinnit 3,6%, 1,31 miljoonaa kappaleeseen. Sähköautojen myynti oli aika tasaista, viime vuoteen verrattuna kasvoi 0,1%, eli 208 000 tai melkein 209 000 sähköautoa ensirekisteröitiin Euroopassa kesäkuussa. Eli näin ollen, kun autojen myynti on hivenen noussut, niin sähköautojen myynti pysynyt tasaisena, niin sähköautojen osuus uusista autoista oli pienessä laskussa kesäkuussa. Tässä on nämä luvut, eli tuossa on tänä vuonna tai viimeisen puolen vuoden aikana ollut nyt sitten tämmöisiä punaisia kuukausia, eli uusien autojen rekisteröinti on laskenut.
Sitten näistä mä oon joskus puhunut ja ihmetellyt, että miksi tämmöisiä extended range EVtä tai hybridejä ei ole enempää Euroopassa. Eli tässähän on semmoinen, vähän niin kuin Suomessa myytiin joskus Opel Ampera, se oli semmoinen kohtuullisen suosittu malli, niin siinä on sähköinen voimalinja ja sitten on polttomoottori, jota käytetään niin kuin range extenderina, eli niin kuin generaattorina luomaan sähköä siinä vaiheessa, kun akkukapasiteetti loppuu. Eli Bemarin i3 oli se Rex-versio. Niin semmoisia ei Euroopassa kauheasti ole nähty. Kiinassa niitä on aika paljon, mutta Euroopassa tämä syy on kuulemma se, että täällä tämä polttomoottorikielto, ehdoton kielto on tulossa vuoteen 2035 mennessä, eli tässä on nyt 11 vuotta aikaa, niin sen takia se ei kuulemma innosta täällä. Eli säännöt on syynä siihen. Ja siellä Kiinassakin on paljon tämmöisiä sähköautoja, joissa on sitten niin kuin tyylin on iso auto, se sitten akkukapasiteetti joku 40-50 kilowattituntia, ja sitten siinä on polttomoottori, joka tuottaa sitten sähköä sen jälkeen, kun akusta on sähkö loppu. Ja mun mielestä kuulostaa fiksulta, niin kuin tässäkin sanotaan, että ne on ajoltaan kuin sähköautot, eikä tunnu yhtään polttomoottoriautoilta. Ja no se nyt on tietysti makuasia, mutta mä tykkään sähköauton ajettavuudesta. Se on niin tämmöisessä käyttöautossa niin mutkatonta se ajaminen. Mutta Euroopassa näitä nyt ei ole oikein ollut. Ja ilmeisesti tämä 2035 se polttomoottorikielto on edelleen voimassa eikä tule muuttumaan, mutta toivottavasti kuitenkin muun tyyppisiä hybridejä myydään Euroopassa paljon, niin toivottavasti tämä tulisi kuitenkin muuttumaan. Eli Leapmotor esimerkiksi valmistaa näitä C10 autostaan tuommoisia EREV-suveja tuolla Kiinassa. Dodge Stellantikselta on näköjään myöskin tulossa Dodge Ramista, joka on siis tämmöinen lama-auto, niin Ram 1500, Ram Charger. Siinä on V6 bensamoottori ja 92 kilowattitunnin akku, eli suht reilun kokoinen akku. Mutta nämä uudet tariffit voi sitten olla myöskin tämän kehityksen esteenä. Toivotaan, että tähän tulee muutosta. Mä olisin ainakin kiinnostunut asiakas tämmöiselle EREV-autolle. Mutta sitten kun näistä tariffeista on puhetta, niin Volvo leikkaa ennustettaan autojen myynnille tänä vuonna johtuen, tai mainitsee syyksi nämä kiinalaisten autojen lisätariffit Euroopassa. EX30, Kiinassa tuotettu sähköauto, on ollut Euroopan 3. parhaiten myyty sähköauto tänä vuonna, ja Suomessahan se on ollut touko-kesäkuussa ihan ykkösenäkin, että erittäin suosittu auto Suomessa, mutta nyt sitten ennusteita on leikattu. Aikaisemmin se ennuste oli, että myynti kasvaa 15% tänä vuonna. Nyt sitten ennustetaan, että ennuste on 12-15% kasvua tänä vuonna. Toisella vuosineljänneksellä Volvo tuotti tai valmisti melkein 212 000 autoa, eli enemmän kuin he myivät, ja syyksi on mainittu se, että sähköautojen kysyntä Euroopassa on laskenut. Mutta sitten kun vielä näistä tariffeista oli puhe, niin otetaan vielä yksi tämmöinen uutinen. EU-maat on kuulemma, mielipiteet jakaantuu näiden tariffien osalta, eli osa on puolesta ja osa on vastaan, mutta suurin osa on kuulemma tariffien puolella. Eli saksalaiset autovalmistajathan on olleet niitä vastaan, heidän mielestään se haittaa bisnestä, mutta tällä hetkellä vaikuttaisi siltä, että suuri osa EU-maista kuitenkin on niiden puolella. Eli kuten vähän puhuttiinkin, niin tuskin valitettavasti ne väliaikaiset tariffit, jotka nyt on tällä hetkellä voimassa, tulevat jäämään väliaikaiseksi, eli oletan, että tariffit ovat tulleet nyt ainakin toistaiseksi jäädäkseen. Sellaisilla uutisilla tähän kertaan muutama päivä väliä edellisestä kerrasta. Vähän hiljaisempaa tässä uutispuolella tällään kesällä, mutta eiköhän se siitä taas vilkastu. Tosin muualla Euroopassa
lomakuukausi on toi elokuu, niin voi olla, että elokuukin on aika hiljasta kyllä uusien uutisten osalta. Mutta kiitos, että katselit videon. Nähdään jälleen pian. Moikka!